Yksi juttu, mitä me ainakin tarvitaan, on tyhjiä lasipulloja. Nimittäin me voitaisiin kerätä itsellemme ihan sairaasti sitten sitä Dragon Breedia, jotta me voidaan tehdä jotain Lingering Potion tyyppisiä ja muuta sellaista. Joten otetaan nyt ainakin sellainen stäkki noita lasipulloja ja katsotaan sitten, onko se tarpeeksi. Mä luulen, että se riittää kyllä ihan hyvin. Ei me nyt aleta sitä siellä niin silleen farmaamaan, kun muut hakkaa siellä Ender Dragonin, niin mä oon silleen, että anteeks, voisinko mä saada vähän hönkäystä tosta noin, kun mä tarvitsin sitä. Kiitos, noni, hyvä, mahtavaa. Jammarista maassa olisi Linkan Taksmartin parissa. Nyt me ollaan takaisin taas Minsuarissa. Ja tällä kertaa olisi tarkoitus sitten alkaa valmistelemaan pikkuhiljaa siihen, että me ollaan matkalla Endiin. Ja ymmärtääkseni tosiaan ensi viikolla siis tosiaan ollaan menossa Endiin. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi alkaa hiukan valmistelemaan meidän tavaroita. Ja niin kuin huomaatte, mulla on tällä hetkellä Iron Armorit päällä muuta sellaista, joten nämä kaikki tullaan uusimaan. Ja hankitaan varmaan jotain potioneja ja muuta sellaista. Joten katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mä miettisin, että jos mulla on mahdollista, niin mä hankkisin itselleni myös potioneja ja muuta sellaista. Mulla on tällä hetkellä vaan yksi Blaze Rodi, joka tarkoittaa, että mä saan tehtyä sen potion makerin, mutta mä en saa tehtyä lisää potioneja, koska siihen sellaisia Blaze Powderi tosiaan tarvii, joten mä menen katsomaan tuolta, jos jollain olisi myynnissä sellaista. Jos on myynnissä, niin sit meillä on ihan hyvä tilanne. Ja mä ajattelin, että meillä varmaan tää kauppa olisi paras vaihtoehto Kapteeni Atraxin potion kauppa, joten täällä todennäköisesti itse asiassa täällä on jo potioneja ja täällä on Netherwartia. Kumpaankaan mä en tarvi, mä tarvisin niitä Blaze Powdereita, mutta täällä olisi Potion of Strength, Potion of Swiftness, Potion of Slow Falling ja Fire Resistance. Täällä ei se ole healthy potioneja, mitä mä haluisin. Joten vitsit, ei tälle ole niinku niitä, mitä mä tarviin, joten no, ei siinä sitten. Katsotaan, jos joku muu myys. Täällä voisi olla mahdollisesti kanssa, ei oo. Siis vaikuttaa ihan oikeesti siltä, että kellään ei tosiaan ollut myynnissä sitä Blaze Powderia tai Blaze Rodeja, joka tarkoittaa toisaan sitä, että me käydään ihan nopeasti pikaseen tuolla noin Netherissä hakemassa itselleen muutamat sellaiset. Mä en tiedä, onks muut täällä käynyt jo luuttimassa, ainakin toi oli tyhjä, joten todennäköisesti joo. Jollain siis on varmaan noit Blaze Powdereita, mutta se ei oo jostain pistänyt niitä jakoon ollenkaan, mikä on ihan ymmärrettävää sinänsä, että siitä saa sitten itselleen helposti vähän tienistiä, mutta käydään hakemaan nyt noita, katsotaan jos ne suostuisi spawnaamaan tänne, kyllä mä uskon, että pikkuhiljaa kunhan mä pääsen lähemmäs, niin ne siitä spawnailee, ja se menee kai silleen, että kun toi pyörii pihiljaa, niin sit kun se alkaa pyöriä lujempaa ja lujempaa ja lujempaa, niin sit ne alkaa spawnaamaan, eli toisin sanoen nyt spawnaan, no niin, alkaa sitten jätitte siitä, niin kuolka pois, hei, mutta satutte muuten aika paljonkin, mulla ei muuten ole hirveän hyvät armorit tähän hommaan, joten siinä mielessä meillä on vähän heikko tilanne, mun on pakko ampua tolleen, koska muuten sillä käy heikosti mulle. Ja katsotaan, ammutaan uudestaan. Tuolta noin, oi vitsit, ei sä osunut mun uudestaan, ihan oikeesti. Ja sä menet taas tonne korkealle, älkää menkö please noin korkealle. Mulla käy nimittäin muuten tosi heikosti, muuten käy todella heikosti, jos mä nyt en syö nopeasti. Ja juokse karkuun, joten juostaan karkuun, voi vitsi. Mä jotenkin luulin, että oli paljon helpompaa, katsotaan, ettei sieltä osu mikään muuhun, ei osu. Ai osu oikeesti, ai. Okei. Onks mä turvassa? On. Ei mitään hätää, ei mitään hätää, kaikki hyvin. Vitsit mä säikäni, sain pari playshotia. Kyse riittää. Nyt mennään hakemaan itsellemme vaan sit seuraavaksi vielä hiukan leveliä, koska mä ajattelin, että mä tuun kuitenkin enchanttaa varmaan tässä jaksossa vielä jonkun armorin palasen tai jotain tällaista. Niin jatketaan kun ollaan päässyt sinne kotiin ja meillä on se 30 leveliä siinä kohtaa. Wow, täällä oli tällainen hirveä laumatyyppejä. Ja jossain on viteri, jossain on viteriskelet, on hyi vitsi, mä säikään, niin mitä ihmettä tapahtui just äsken? Okei, mulla ei mitään hajua, mä selviin tästä varmaan kyllä. Todennäköisesti syödään nyt, että varmasti selvitään. Mä jotenkin missasin täysin, että siellä oli viteriskeleton kanssa. Joten toi olisi ollut niin hirveetä. Hirveetä, kun olisi tohon kuoltu vaan niinku ilman, että edes tajuta, että meillä on siinä viter tulossa. Mutta laitetaan tohon on nyt tollanen systeemi, niin me päästään tappelemaan noittenkaan vähän helpommin ja turvallisemmin. Meillä ei ole mitään sellaista ongelmaa. Ja mä just sanoin, me ollaan menossa kotiin, mutta ei nyt mentykään vielä. Otetaan tosta noin ja katsotaan. Sitten meillä on varmaan ihan hyvä tilanne. Nyt meillä on 12 Blaze Rodia, niin saatiin vähän enemmän niitäkin. Ja nytten tosiaan level 30 ja sen jälkeen kotiin. Nyt me ollaan takaisin kotona, joka tarkoittaa sitä, että meillä on se 30 leveliä hankittuna. Ja myös ihan sairasti Blaze Rodia. Joten seuraavaksi tehdään meille sitten toi
toi se meidän tota noin, alusta, ja mitenkä se alusta tehtiinkään, se muuten pitää katsoa nopeasti. Mikä se nimi on, Potion Stand varmaan, ei, Brewing Stand, eli Brewing Stand, tuolla tavalla siihen tarvii, okei, cobblestone, mä jotenkin muistin, että siellä olisi tarvinnut jotain ihan kummallista, tota noin, muuta kiveä tai silleen, mutta näköjään siihen tarvii pelkkää cobblestone, mikä on ihan hyvä, eli saadaan tosta noin tollanen, ja sen jälkeen meillä on noita, että me saadaan tehtyä kaikkea mahdollista, sitten meiltä löytyy meloneita. Mä ajattelin, että mä teen ihan perus health potioneja varmaan. Eikö se kuulostaisi järkevimmältä? Mä ajattelin, kun mulla on tätä kultaa niin paljon, niin mä tulisin sitä hyödyntämään. Ja itse asiassa porkkanoista me saatais myös hyvää ruokaa mahdollisesti tähän. Eli siis jos joku ei tiedä, niin aluksikin potioneita mä saan tehty sillä tavalla, että itse asiassa mä tarvin tosta noin. Katsotaan, otetaan tosta muutama tollanen setti. Niin potioneja mä saan tehty niin, että mä laitan tähän näin tolla tavalla. Sen jälkeen mä laitan siihen ympärille noin, niin mä saan meloneita. Mä otan 2 melonia tosta noin. Ja sen jälkeen mä saisin kans porkkanoita, mitkä on ihan sairaan kalliita per niin kuin ruoka. Mutta kun nää antaa mulle ihan sairaan hyvän saturationin, eli toisin sanoen sen kylläisyyden, niin me ehkä mahdollisesti hankitaan noita sitten siihen matkalle, kun me mennään tonne noin sinne tota noin niin endiä kohti, mutta katsotaan mitä tullaan tekemään. Joka tapauksessa me tarvitaan näitä hiukan, ei me kyllä tarvittaisi todellakaan näin paljon, mutta otettiin nyt joka tapauksessa, me voitaisiin laittaa tää tänne näin, ehkä, olisiko toi kiva tossa noin, mä en tiedä. Mutta sinne tosiaan me tarvitaan sit vesipulloja, joten se on seuraava mitä meidän pitää hankkia, ja itse asiassa meidän pitäisi hankkia johonkin joku sellainen kohta, missä meillä on vettä myös, tähän voi laittaa, niin tää on niinku tässä portaalin ulkopuolella, niin se on sitten, kun mä juoksen pallavana täältä näin, apua, niin sit mä voin mennä tohon noin, niin eikö se aika cool, ja näköjään mä saan sit efektin kanssa, joten joo, mutta nyt tehdään tosiaan niin, että hankitaan meille niitä lasipulloja muutamia, se ei pitäisi olla mikään suuri ongelma, ja sit tullaan tähän näin vähän tota noin, niin, tekemään taikoja ja muuta sellaista, ja katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi. Ja nyt mulla on tosiaan näitä pulloja tässä näin, joka tarkoittaa, että me vaan kerätään tästä itsellemme 1, 2, 3, 4, 5, 6 näitä. Ja laitetaan ensimmäiset vesipullot tänne näin, ja sen jälkeen heitetään siihen tollanen muistaakseni, ja tollanen, niin siitä tulee awkward potionia, jonka jälkeen me saadaan tehty siitä health potionia. Ja tota noin, niin joo, mä voisin tässä samalla itse asiassa kerätä itselleni nytten vihdoin ne timantti armorit. Ainakin tehdään meille nyt timantti chestplate varmaan, jonka jälkeen me voitais käydä katsoa, että mitä siihen saa enchanttia. Eli tehdään tolla tavalla, otetaan toi, sen jälkeen heitetään noi pois, ja mennään laittaa tonne varmaan tässä kohtaa yksi meloni. Ja muistaakseni nyt sitten sitä voimaa siihen sai lisää, no enpä muista millä, mutta eikä se kohta selvi. Eli laitetaan toi, sen jälkeen käydään katsoa nopeasti, että mitä saadaan tähän chestiin enchanttia, ja tähän tosiaan me saataisiin protection 1, what? Hetkoon! Aa, mulla on noi matot, niin joo, nää matot ei saa olla tässä näin, joten tota noin, jos joskus teette tällaisen talon, niin älkää laittako mattoja tuohon, koska silloin tää ei toimi. Nyt tosiaan, okei, Unbreaking, tota noin, 3. En mä haluis Unbreaking 3. Se olisi niinku jotenkin niin turha silleen, niinku, että jos siitä ei tuukaan mitään muuta. Toisaalta, mulla ei nyt oo kyllä sit mitä muita vaihtoehtoja, niin pitäisikö mä ottaa se kenties? Mulla on itse asiassa täällä kyllä sit niinku Protection 3 kirjoja, että jos siihen ei tuu sitä, niin se voisi olla ihan vaihtoehto, että mä tuun niin käyttämään, joten siinä mielessä me voitais kyllä tehdä se. Ja tota, otetaan nyt näitä kaikkia mahdollisia juttuja mukaan. Mulla on ihan täynnä tää inventori. Mä voisin nopeasti tyhjentää sitä ja sitten mennään laittaa takaisin siihen potioniin. Itse asiassa käydä siihen potioniin aluksi laittaa nytte. Mä muistaisin, että se on tällainen, mutta se saattaa olla toi toinen. Katsotaan, jos tää ei tee mitään, niin sit se on toi toinen, joo. Eli se on siis tää, mikä tekee sit sitten, että niistä tulee healing kakkosia. Ja käydä tyhjentää inventori ja sit tullaan tekee lisää taas potioneja. Otetaan täältä nää nytten. Me saatiin potioneja, mikä on täydellistä. Ja sen jälkeen laitetaan tonne noin uudestaan nää vesipullot. Sen jälkeen tehdään niistä toi weird juttu ja sen jälkeen nyt käydään enchanta toi meidän chestplatei, toivotaan parasta, pelätään tottakai pahinta, mutta katsotaan mitä tulee käymään. Protection 3kin kelpaisi, mä unohdin ottaa itseasiassa tota noin, joo, lapisi, käydään nopeasti hakee sitä, ja otetaan sitten lapisi itseasiassa nyt ihan kunnolla mukaan, niin sitten ei tarvii enää edestakas juosta, ja tosiaan nyt voidaan laittaa sitten tähän näin 3 tollasta, sen jälkeen toisin on Unbreaking 3, please tuu jotain muuta, mä niin toivon, että siinä on jotain muuta, siinä on Thorns 2 ja Protection 3, mikä on itse asiassa aika täydellisessä siinä mielessä, että sitten seuraava juttu, mitä me hankitaan siihen on, että me laitetaan se toinen protection myös. Nyt käydään laittaa myös sitten toi meidän potioni vielä
level 2:ksi mä laitoisin jo sen melonin, joten tänne vaan tosiaan nytten level 2 näistä. Ja sit meillä on noin aika hyvät jutut, ja katsotaan mitä maksaa sitten, jos mä Anvililla yhdistän sen Protection 3:n tuohon noin. Ja se on tosiaan 4 leveliä, mikä on ihan hyvä. Ja me sanotaan silloin Protection 4, joka on täydellistä. Sit siinä on toi Thornsi, mä en ole varma, onko se ihan hirveän hyvä, mutta joka tapauksessa ainakin meillä on nytten aika paljon parempi meidän puolustus, mikä on aika täydellistä. Ja sitten voitaisiin alkaa katsomaan näitä muita kaikki mahdollisia tarvikkeita, mitä Endiin tarvii. Nimittäin me ollaan kertaalle jo käyty Endissä, niin me ollaan varmaan toivottavasti opittu niistä virheistä. Niin mennään katsomaan, mitä kaikkea me oikein tarvitaan. Ja ensimmäinen asia, mitä mulle tulee itse asiassa mieleen, on, että me tarvitaan ihan sairasti ladderreitä, joka tarkoittaa, että otetaan täältä näin hiukan puuta. Me voitaisiin tehdä sellainen pari stäkkiä tai yksi stäkki, kaksi stäkkiä varmaan on ihan hyvä. Eli otetaan noin kaikki, katsotaan kuinka paljon näistä saadaan niitä tehtyä. Eli laitetaan nää kaikki tohon noin. Siitä ei tuu edes stäkkiä, joten joo, me tarvitaan kyllä noita aika paljon. Otetaan tosta noin vielä noin. Niin nää kaikki kun käytetään, niin saadaan varmasti aika monta ladder stackia itselle. Me katsotaan tosta noin, niin alkaa olla siinä aika hyvin. Joo, meillä on itseasiassa nyt jo yli 2 stackia, joten nähdään, jos ei riitä, niin se on aika ikävää. Siinä me tarvitaan noita vesiämpäreitä kyllä enemmän kuin viimeksi. Meillä oli viimeksi niin kuin meillä kävi silleen, että se dragon söi ne meidän kaikki vesiämpärit. Otetaan täältä nytten 4 vesiämpäriä varmasti riittää. Tiimiläiset varmasti ottaa myös vesiämpäreitä, joten siinä ei sinänsä periaatteessa ole väliä. Ja sitten, ainakin yksi sellainen juttu, mitä itseasiassa sovittiin, että otetaan mukaan, on, että otetaan sänky. Mä en varmaan pystyks mä värjäämään sen tästä näin vaan suoraan tälleen. Joo, pystyn. Mä luulen, että mä menen täällä purplella, koska sit mä tunnistan, että se on mun sänky. Toisaalta mä tiedän, musta tuntuu, että ihmisiä saattaa olla niinku värittömiä sänkyjä anyways, että niitä ei niin paljon kiinnosta, mutta joka tapauksessa otetaan noi messiin. Heitetään täältä näin pois nytten kaikki turhat tavarat. Ja sit katsotaan vielä uudestaan, että mitä ihmettä me vielä oikein tarvitaan. Yksi juttu ainakin, mikä tuli saman tien mieleen, on, että tarvitaan totta kai Ender Pearlit mukaan, jotta me päästään sinne Endiin. Musta tuntuu, että kellään mulla ei oo Ender Pearlia näin paljon, joten ne otetaan ainakin mukaan. Ja itse asiassa mä katsoin nytten tosiaan vähän läpi myös, että mitä ihmiset suosittelee, että pitäisi ottaa mukaan. Niin yksi juttu, mitä mä voisin tehdä, mitä mulla ei ole koskaan ennen oikein ollut käyttöön, mutta nyt mä voisin tehdä, niin on Ender Chesti. Mun pitäisi vaan kerätä hiukan obsidiania, joten käydään sitä hakemassa. Sekä vähän kiveä pitää olla mukana, jotta sitten saadaan rakennettu, jos tulee ongelmia. Ja joku suositteli slow falling juttuja, ja niitä oli myynnissä tuolla, joten me voitais käydä ostaa niitä. Ja niin mä hakkasin itselleni vähän obsidiania, niin sen kanssa sitten saadaan tosiaan tehty ne end chestit. Ja nyt käydään tosiaan vielä tuolla kapteeni Atraxilla uudestaan. Sillä oli nimittäin mun mielestä myynnissä niitä Phantomin niitä slow falling potioneita. Mä en jaksa alkaa ite niitä säätää, joten otetaan noin, katsotaan mitä se maksokaan. 3 kappaletta slow falling, todennäköisesti maksaa se sama yksi timantti. Siinä ei jostain just tule sitten hintaa, mutta näin mä veikkaisin, joten mennään sillä. Eli laitetaan tänne näin yksi timantti ja otetaan sieltä tosiaan noin slow fallingit. Paitsi meillä ei vaan ole inventori enää mitään. Voi vitsit, odotaan ihan sekunti, mulla mähtyy kohta, kunhan mä heitän pois tavaraa. Otetaan noin nyt noin slow fallingit pois noin. Niin niiden kanssa saadaan tosiaan sitten turvallisen tuntuinen ainakin meidän elämä siitä, että sit me ei tiputa niinku korkealta hirveän helposti. Toinen vaihtoehto olisi ollut, että olisi hankittu toi Feather Falling Bootsit, mutta mulla ei nyt oo leveli, että mä alkaisin sellaista säätämään. Joten joo, nyt voidaan tosiaan tehdä meille sitten ne kaksi Ender Chestia, eli tehdään tuolla tavalla, sen jälkeen laitetaan näinkö? Joo, tosta noin saadaan kaksi tällaista, sen jälkeen tehdään itsellemme näin, niin me voidaan sinne heittää tosiaan nyt sitten turhaa tavaraa, mitä me ei tarvita, eli heitäis nyt tohon noin se vaikka, niin laitetaan sinne nyt muutamia potioneja, koska niitä me nyt ei varmaan kaikkia tarvita, sen jälkeen heitään tollanen, koska niitäkään me ei kaikkia tarvita, muutamat tollaset yhdet ladderit varmaan, ja kiveä esimerkiksi, niin näiden kanssa me pärjätään varmaan ihan hyvin sitten, ja mä luulen, että mä tuun nyt tekemään sillä tavalla, että kun mulla on tätä kultaa kuitenkin aika paljon, niin mä tuun tekemään ainakin pienen setin itselleni näitä porkkanoita, mä saatais vaan 3 porkkanaa, voi vitsit, 1, 2, 3, otetaan vielä muutama porkkana, niin mä luulen, että niiden kanssa me pärjätään ihan tarpeeksi. Siinä ei varmaan ihan hirveän kauan mene, että me saadaan se Ender Dragoni tapettua, mutta otetaan toi tonne myös. Itse asiassa en voida laittaa sitä sinne, koska me tarvitaan sitä sitten, että me asetetaan se. Yksi juttu, mitä me ainakin tarvitaan, on tyhjiä lasipulloja. Nimittäin me voitaisiin kerätä itsellemme ihan sairaasti sitten sitä Dragon Breedia, jotta me voidaan tehdä jotain Lingering Potion tyyppisiä ja muuta sellaista. Joten otetaan nyt ainakin sellainen
toinen stäkki noita lasipulloja ja katsotaan sitten, onko se tarpeeksi. Mä luulen, että se riittää kyllä ihan hyvin. Ei me nyt aleta sitä siellä niin silleen farmaamaan, kun muut hakkaa siellä Ender Dragonin, niin mä oon silleen, että anteeks, voisinko mä saada vähän hönkäystä tosta noin, kun mä tarvitsin sitä. Kiitos, no niin, hyvä, mahtavaa. Niin en mä ehkä ihan silleen ala kuitenkaan tekemään, mutta joka tapauksessa nyt alkaisiko meillä olla aika hyvä määrä tavaroita? Vähän vaikuttaisi siltä. Vähän pelottaa, että mitä siinä käy, kun mä en yleensä se Ender Dragoninkaan hirveän hyvin ole tullut toimeen. Mutta heitä nyt ainakin toi timantti vielä pois. Mä en tarvi molempia pikkejä. Mä luulen, mä otan mieluummin. Itse asiassa me voitais kyllä hankkia se efficiency. Katsotaan, onko meillä jotain efficiency-jutu täällä. Meillä on täällä efficiency 4. Me voitais hankkia se tohon noin. Katsotaan, mitäskään sellainen maksaisi. Eli toisaalta, jos me hankitaan tähän näin nytten efficiency 4, niin ei se edes maksa kuin 4, joten totta kai me otetaan se, voidaan jättää toi sitten tässä kohtaa tänne jonnekin, koska sitä me ei tarvita. Ja itse asiassa me voidaan jättää ne tarvit, mitä me ei tarvita, niin myös tänne, koska tää nyt on tilaa. Niin mä ajattelin, mä en varmaan tarvi lapioa sinne. Mä uskon, että tällä mä saan hakattua näitä, mutta lapiolla mä en tee oikein mitään. Tähänkin olisi kiva hankkia jonkunnäköinen efficiency. Katsotaan, olisiko meillä muuten vielä joku kirja, missä olisi efficiency. Mutta vähän vaikuttaisi, että missä kirjassa ei ole efficiency, joten sitä me ei voida tehdä. Ja yksi juttu, mitä voisi vielä kyllä tehdä periaatteessa, on sellainen, että otetaan täältä nyt vielä yhdet jutut, mitä tehdään. Mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä nimittäin strength potioneja. Otetaan tosta noin, niin me saadaan sinne laitettu awkward potionia. Koska se on varmasti sellainen, mikä saattaa hyödyttää sit siinä, että mä hakkaan siellä niin joko sitä Ender Dragonia tai sitten niitä Endermaneja, jos ne nyt vahingossa mulle suuttuu. Joten tehdään se. Ja se tosiaan toimii silleen, me laitetaan siihen mun mielestä Blaze Powderi, jolloin siitä tulee sitten kai strength potioni. Ja nyt kun siitä on tullut se strength potioni, niin sen jälkeen me laitetaan siihen vielä Glowstone Dustin, jotta me saadaan siitä sitten vielä parempi systeemi. Otetaan nää nyt tästä näin, tosiaan strength 2 on kyseessä. Mä luulen, että ne on aika vahvat kyllä sit tuolla noin käytettäväksi. Viedään tonne noin nytten yksi varmaan sitten tänne meidän chestiin. Laitetaan tonne noin. Ja mä uskon, että nyt meillä alkaa olla kyllä ihan kaikki ihan oikeasti, koska siis meillä on sit siellä oikeasti tyyliin 10 tyyppiä hakkamasta Ender Dragonia. Tää on niin yli valmistauduttu. Aina mitä mulla totta kai puuttuu on noin enchantit mun näistä ironkamoista. Itse asiassa mä voisin laittaa niihin vielä vähän. Ja siis mä voisin tehdä totta kai itselleni timanttikamat, mutta mä ajattelin, että mä kuitenkin mieluummin ehkä nyt pidän nää ironkamat, kun ei mua jaksa alkaa enchantailla niitä. Ja mä en halua timanttikamoja, jos niissä ei ole enchantteja. Mä en tiedä, onko se vähän mun vika sitten, että mä oon tyhmä tai silleen, mutta joka tapauksessa mun mielestä mä en vaan tykkää siitä, että mulla on timanttikamaa, jos siinä ei ole kunnon enchantteja. Joten katsotaan nyt, me saatais protection, otetaan se. Sen jälkeen katsotaan toinen, meillä olisi protection 2, mikä me itse asiassa saadaan, joten otetaan tosta protection 2. Sen jälkeen viimeisenä saadaan protection 3. Jos meillä olisi ihan muutama leveli lisää, saataisko me silleen, että jos me laitetaan tohon noin yksi tollanen, niin saadaanko me nyt se vielä. Tosta noin, no ei saada. Ehkä me otetaan vaan toi suosiolla, otetaan noin. Niin nyt meillä on tosiaan vähän suojausta myös näissä, joten meillä pitäisi olla ihan valmiita kyllä tappelemaan. Ja joo, ensi kerralla ollaan menossa sitten sinne endi tosiaan, joten valmistautukaa siihen. Ja jos te olette nää mun endseikkailuja ennestään, niin kannattaa katsoa tuossa vasemmalta. Mä jätän siihen, kun mä kävin omassa survivalissa yksin pelaamassa endseikkailu. Se oli ihan mielenkiintoista. Ja eikä ollut muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään sitten seuraavissa videoissa. Ja siihen asti se on moikka.